tässä viime yönä? En mä tiedä, kyllä kaikenlaista ehdittiin hääräillä, ei hirveesti. Enemmänkin nautittiin tosta, mitä me saavutettiin eilen illalla ja fiilisteltiin jätkien kanssa siitä ja se oli aika mageeta. Ville teki aika hienon eleen, antoi sun nostaa kannun siellä jäällä ensimmäisten joukossa. Miltä se tuntui siitä hetkessä? No toi jätkä on pelannut aika hieno uran Suomen maajoukkueessa, NHL:ssä, IFK:ssa. Ja mun on pakko sanoa, että mä en tuu ikinä unohtaa sitä elettä, minkä se teki. Et se otti mut messiin siihen, kun nostettiin niin sanottu purkkikatto. Ja sieltä koitin tiirustaa Barona-arenan ylimmältä piippuhyllyn penkillä, että sulla taisi oma poikakin olla siellä jäällä. Miltä tuntuu nostaa oma poika kohden yleisöä, joka nimenomaan huusi tätä samaa laulua silläkin hetkellä? Se oli paras hetki, mitä mulla on ikinä lätkäpelaajana tapahtunut. Mä oon ventannut siitä aika kauan ja mä sain kokea sen. Se oli mielettömiä juttu ja mun poika Veeti antoi mulle ennen kuin playerit alkoi. Se antoi mulle 50 senttisen ja sanoi, että tässä on sulle onnekalu, että pidä tätä koko ajan messissä. Mä pidin sitä koko ajan messissä. Ja se tuotti aika paljon vissiin onnea. Me voitettiin Suomen mestaruus ja mä sanoin, että sä saatte 100-kertaisena takaisin sille 50 vertaa. Kiitos Veeti! Hyvä yleisö Kimmo Kuutte. Kansallisessa ottelun jälkeen aavistuksen verran klenkkasit Tilkkaa. Miltä se tuntui pelata sen kanssa? No ihan ok, että ihan hyvä. Petrille kiitokset vaan alkupunktiosta. No, tää meni treeneissä tää nilkka. Niin kerro nyt, miten paha vamma sulla olisi pitänyt olla, että sä et ois pelannut tässä vikassa pelissä? No, en mä tiedä, vaikea sanoa. Varmaan ei niin no joo, kyllä semmonen kunnon vamma niin pitää isokin miehen pois kuviosta. Et nyt saatiin hyvin puudutettu se jalka, niin ei sinne olisi ihan turhaa tultu pyörimään. Täällä on paljon muitakin jätkiä, jotka pystyy terveen pelaamaan niin saatana hyvin, niin turha niitten peliaikaa viedä jos ei ole terve ja kunnossa. Sä oot selkeästi osa nyt HIFKin historiaa. Sä oot osa semmosia niitä joukkueita, joita legendaarisina muistellaan vielä monekymmenen vuoden jälkeen. Mitä sä ajattelet, että sä tulet muistelemaan tätä päivää vanhana patuna? No, en mä tiedä, kyllä ne varmaan nämä jätkät on, ketä tulee mieleen, kenen kanssa on tehnyt se homma. Ja kyllä se on ihan semmonen homma, että tässä hallissa, mikä tossa vieressä on ja näissä ihmisissä, niin jokainen muistaa ne mestarijoukkueet ja ne ei tuu ikin unohtuu ja se on niin suuri kunnia olla nyt mukana sellaisessa. Sulla on tapana ratkaista suomalaisille aika tärkeitä pelejä hattutempuilla. Ja sinikeltaisiin pukeutuneita kavereita vastaan erityisesti. Nyt sua kritisoitiin, lehdistössä kritisoitiin todella paljon niin kuin sun pelikuntoa playereissa. Ja selkeästikin osoitit kaiken kritiikin täysin vääräksi, vai mitä yleisö? Minkälainen ilta se oli, tää viimeinen peli sulle?
No, mä en tiedä, onks mä jännittänyt ikinä niin paljon kuin mä jännitin ennen matsia. Ja tuntuu, että niin tossa bussimatkalla Espooseen niin kaiken näköistä Kipe yritti siinä naurattaa jotain. Muutama jätkä katsoi sitä, että hei, mitä sä oikein teet? Nyt todellakaan ei oo tuon paikkaa. Ja mutta oli todella luottavainen fiilis kuitenkin ja niin kuin me ollaan koko ajan menty, niin me ollaan vaan menty kaikki täysillä eteenpäin ja taisteltu ja löydetty sitä semmoista veljeyttä ja muuta, mitä me ollaan tässä matkan varrella kerännyt. Lennu sanoi jossain haastattelussa, että jos Ville hyppää kaivoon, koko joukkue hyppää perässä. Se on mun mielestä aplodia arvostaa ensinnäkin. Mitä se tarkoittaa sulle? Mitä se tarkoittaa sulle se tämmönen joukkueen omistautuminen? No jos mä hyppään tuossa stage diveen, niin kaikki varmaan tulee perässä. Siinä on 1,5 metriä matkaa. Sakke ei välttämättä selviä siitä. Mitä? Oota, nyt halutaan jotain väliin. Mitä? Mitä? Onko Siimillä jotain esitettävää meille vai on? Siimi on ihan häissä. Märkä Simo! Sä häissä! Häissä, en missään viimeleissä. Vähän jäissä, pienissä häissä. Lähtivät aamulla matsiin, onneks meillä on tatsi. Vähän jäissä, pienissä häissä. Mä oon häissä, lauantaissa sä tapait jos sä oot jäis. Ja istut vaimon kahimassa sen jälkeen koko loppukauden filas. Mitä äijä? Reihän täsmis, mä oon häis, mutta koska naimisissa saan vain toivottavasti syystä, että aina oli ounia päädyin. Yli, kuva medali, häppärileety koskaan coachiin näkee. Mä vedän himassa kun käteen, mäkki safkalla, viikonloput mä oon aika matkalla. Ja toivon on just niin toi hädäs. No coachi on aina näläs. Löissä, en missään myymälöissä. Vähän jäissä, pienissä häissä. Aamulla matsi, onneks meillä on tatsi. Vähän jäissä, pienissä häissä. Jumalan marmoista huomista, mä join salmariin. Tuopista nyt on mulle rekalla, tulkaa Ruotsista. Teuksille värjää eteen, pimenin eilen märkää. Joka miestessä bileitä, joitakaan on perintötileitä. Tätä johtaa juhannus, mä oon selvä kun aamulla juhannus. Meipä juodaan suoraan annoista, bileitä näyttää vielä kerrostaloissa. Turkusta illassa, kiva ei voi olla ilmasta. Mitä lakee, tää vaan on sitä makee. Töissä, ei missään myymälöissä. Jäissä, pienissä häissä. Lastivat aamulla matsi, onneks meillä on tatsi. Vähän jäissä, pienissä häissä. Mikis teille se oli siellä? Jokin jenkki kun mä titasin pena. Pela himas tasku miljardiin, mun häät maksaa miljardiin. 92 ja Neuvostoliittoon lomalla kestää häissä viikko. Ile takana kun mullettiin, mä lauan kiekkoon kun mullettiin. Pienissä häissä, lastivat aamulla matsi, onneks meillä on tatsi. Vähän jäissä, pienissä häissä. Pienissä
tässä vaiheessa jatkot ovat siis Apollo-klubilla. Pitäkää punasta päällä. Kyllä te tiedätte, mikä joukkue on se, joka tässä kaupungissa määrää. Tiedättekö te, mikä joukkue määrää tässä maassa? Hyvä yleisö, te ootte niitä Stadin kingejä. Kiitos teille. Iso aplodit itsellenne. Nähdään Apollo-klubilla. Hyvät naiset ja herrat, Heikki Paasonen. Kiitoksia teille kaikille, mitä Kareera Alma. Hei hei! Ne on ne sankarit.